it's not like we're gonna be, speeding down the road at 100 miles an hour just because of softness. That goes against our laws, and we're supposed to be, peace, friendship, and equality, right? So we're not gonna be breaking any laws because we live by laws all of our lives. So when we talk about sovereignty, it's not about breaking rules or not having any rules. It's about living by our laws. And the Mohawks, for the most part, have kept it, but they're confined to a certain area. And we don't want to be confined to that. Anybody else? So, Council, if you want to close the part? Yeah. Aateo kanssa kuitenkin heitin. Onko Aateo kanssa täytyy se skaaksiua hiihtaivaasta? Haluaisi nämä ajatkirjaa on hiitti. Onko tiusilla hiihtinä vuokakri on hiihtiulla, nyt jatkirjaa. Aateo kanssa tukittu läppuukko saanko se vasta on jättävä. On kysytty jäättä tukittu hikin seitsin kirjaa. Ajattavasti tukkaa pian kertaa. Leidun kitsi pian. Tuskaavat taakit sen ojakin. Aateo kanssa Anaksi ampe. Tiedätkö, kun minä läputkaan? Leitsi on hirveästi lakippa, enää teokaan toisessa kyllä. Sitten tietysti ne oli saamudessa, viiokasta sekä. Mun kaakka hänet seurataan, Ateo kanssa toissakin. Oitsakin luossakin sakalla, aina nyt mainiin. Islamit ollut pitkä hänet vaan ketjulla. Aina anteeksi jotain. Heti jauhia vaan katsotaanko siinä on. On sitä vaan katso kun kirjoitin. Vai se on käydä paakan pistää. Mussina tuolla. Mussina. On mitä taas. Really nice in the congregation. So happy. I wonder if everybody would mind helping straighten